suunnistajan juoksijan ero on siinä, että tämän tyylisessä metsässä tuommoinen normilenkkeilijä, joka käyttää enemmän aikaa tasaisilla juoksemiseen, niin on vaikeuksissa tässä. Ja tätä vaatii tällä tavalla erikoistaitoa. Tavallinen metsä juoksualustana on ihan ok siinä mielessä, että se on pehmeä, mutta siinä piilee pari vaaraa. Ensinnäkin nilkka voi nyrjähtää tämmöisessä. Ja se toinen homma ajatellen nyt tasaisella tapahtuvaa puolimaratonia, maratonia, kympin juoksua, on se, että tässä ponnistusta alusta on niin pehmeä, että lantio tippuu alas. Ja pidemmän päälle juokseminen tämmöisellä alustalla pikkasen syö sun niin kuin juoksuryhtiä. Mutta jos sä yleisesti harrastat sillä tavalla juoksemista, että sä myös käyt suunnistuskisoissa, niin kyllä mä suosittelisin, että silloin tällöin sä voit oikaista jonkun lenkin mettäkin kautta.